Nice. Like, oh my god. Oh my god! No. I'm fucking nasty, holy shit. I'm fucking nasty. Askella. Nice. Saatana. Mitä saatana zombit, ihan oikeesti. Mä oon ihan lovia. Älä sit jumalauta kuole. Mä kuolen tänne. No mitä? Millä vittu mä en sanonut ajan? Vittu tää on. Get shit on. Varmaan naatte. Yep.
oikein paskaa. Mä etin snaatia täällä pelosta. Sulla menikki. Mikä mun aimi on? Tota rekii. Tota taas sisään ja... So bad aim, fuck's sake. Toinen nämmi taukeni se. Van mulle nyt. Missä porukkaa vittu on saatu? Ei meillä oo mikään kerran, jos me voitetaan niin tää on hyvä vähän. Tonne ei ainakaan mennä. Okay. Tässä on ne kolme käppää. Joo. Auto, selkä. Kaksi ajaa kyllä. Jäi. Vittu nää on meidän ilmosi tappaa, etteikö se sone liikkuu koko ajan? Mitä saa? Testi kaksu. Tää tähtäisi johonkin, mulla on pakko etsi sen. Joo. Tosin noista sitä. Ketsi niinku lähemmä? Ketä ajaa? Onko se niinku sanottu seinä tuolta? Aika heikko. Arvoin, että se hyppäs, tulee tää vastu vastaan. Thank you.
Otan killin takas. Otan hillin takas, hillin takas, hillin takas. Let's go. 32. All objectives complete. Stand down. Let's go, vittu saatana.